Tervehys vaan kaikille. Tosiaan on tuon Leenan kanssa samassa yksikössä, tai vielä kaksi päivää samassa yksikössä töissä, ja valitettavasti. Ja mut mun asiantuntemus on enemmän lapsen oikeuksissa. Et mä oon taustaltani ensinnäkin sosiaalityöntekijä ja oon toiminut muun muassa lastensuojelussa ja hyvin paljon erilaisissa sosiaali- ja terveystoimen tehtävissä. Ja nyt vajaa 10 vuotta sitten valmistuin juristiksi ja just tää niinku lapsen oikeudet on niinku työkokemuksen myötä tullut mun osaamisalueeksi kyllä enempi. Mutta toki sitten niinku tämä sosiaalihuoltolaki on tullut sitä kautta tutuksi, koska sehän vaikutti hyvin paljon lastensuojelutyöhön. Mutta toki siinä on hirveän paljon muutakin sellaista yleisempää muutosta, mutta varmasti turvakotityön näkökulmasta niin kuin tuo turvakotilaki on se, mikä oli hyvin paljon mullistavampi asia kuin tämä sosiaalihuoltolaki. Toki voi sen sanoa, että verrattuna vanhaan sosiaalihuoltolakiin, niin nyt sentään tunnistettiin lähisuhdeväkivalta omana tuen tarpeena, mikä on sinänsä toki iso asia. Kiitos. Sosiaalihuoltolaki tosiaan rakentuu sillä tavalla, että siinä verrattuna aikaisempaan, että siinä on käyty läpi kunnan asukkaiden tuen tarpeita. Ja sitten niiden kautta tuen tarpeiden perusteella on sitten sosiaalihuollon tai kunnan, mitä ne nyt jatkossa sitten tulee olemaan, mutta tällä hetkellä kunnan velvollisuus sitten vastata niihin tuen tarpeisiin järjestämällä erilaisia sosiaalipalveluita. Ja jos miettii, mitä uutta siinä on, niin siinähän on tämä asiakasprosessi hyvin spesifillä tavalla kuvattu auki, ja siihen on tullut uusia elementtejä, mitkä vahvistaa asiakkaiden oikeuksia saada tarvitsemiaan palveluita kunnassa. Esimerkiksi jos mietitään, että on oikeus saada oma työntekijä, joka koordinoi sitä asiakasprosessia, on oikeus saada oma palvelun tarpeensa arvioitua. Siinä on hyvin tarkkaankin kuvattu tuolla sosiaalihuoltolaissa, että miten se palvelutarpeen arviointi tehdään ja missä ajassa. Että siinä on sitten ihan omat määräaikansa. Uutena, mistä minä erityisesti tykkään, on tämä läheisverkoston kartoittaminen. Että siinä sitten tarvittaessa ja pääsääntöisesti tulisi myös sitten kartoittaa henkilön tuen tarvitsijan läheisverkosto ja sieltä läheisverkostosta löydettävät vahvuudet ja voimavarat. Pikkasen meinaa olla äänen kanssa ongelmia, mutta yritetään. Ja sitten nostasin esille ja kerronkin tuossa myöhemminkin sitten tuosta yhteydenotosta sosiaalihuoltoon, jotta henkilön tuen tarve voitaisiin arvioida. Se on sellainen ihan uusi asia, mitä ei ole aikaisemmin ollut. Että ihan on oikeus tai tietyissä tilanteissa myös velvollisuus sitten ilmoittaa, jos henkilö on tuen tarpeessa. Ja toki myös sitten tuo asiakkaan hoidossa olevien henkilöiden tilanteen selvittäminen ja huolenpidon turvaaminen. Et toki pääsääntöisesti voidaan ajatella, että se koskee alaikäiset, jos aikuinen saa palvelua, niin sitten on velvollisuus tarkistaa myös lapsen tilanne. Mutta se voi kokea, että tässä ei ole suljettu pois mitään ikäryhmää, että se voi koskea myös sitten ihan aikuista henkilöä. Ja sitten tuolla laissa on määritelty vielä erityistä tukea tarvitseva asiakas, ja sitten tällä, jos henkilö määritellään erityistä tukea tarvitsevaksi asiakkaaksi, niin hänellä on vielä erityisiä oikeuksia verrattuna muihin, että on esimerkiksi tällainen, että sosiaalityöntekijä tekee palvelutarpeen arvioinnin, kun muissa tilanteissa se voi olla myös sosiaaliohjaaja. Ja asiakassuunnitelma on tehtävä, ja oma työntekijän on myös oltava sosiaalityöntekijä. Tosiaan siellä 11 pykälässä on lueteltu sitten nämä, mä voin kyllä itsekin painaa siitä, niin ei tarvitse. Kiitos vaan. Niin tuen tarpeet on esimerkiksi tuo jokapäiväisestä elämästä selviytyminen, hyvin ympäripyörä ja yleinen termi ja peruste kyllä sinänsä, mutta sitten siellä on mainittu muun muassa äkilliset kriisitilanteet, asumiseen liittyvät tarpeet ja sitten tämä tuen tarve, joka johtuu lähisuhde- ja perheväkivallasta ja muusta väkivallasta ja kaltoinkohtelusta. Sitten toisaalla tuo väkivalta on vielä sitten määritelty erikseen. Ja lapsen tasapainoisen kehityksen ja hyvinvoinnin turvaaminen.
Tässä nostin ihan vain joitakin esimerkkejä, mutta näitä on lueteltu siellä hyvin paljon muitakin. Ja sitten näiden tuen tarpeiden johdosta sitten taas on velvollisuus järjestää sosiaalipalveluita, muun muassa sosiaalityötä ja ohjausta, sosiaalista kuntoutusta, perhetyötä ja kotipalvelua, asumis- ja laitospalveluja, päihde- ja mielenterveystyötä ja sitten uutena tämä lapsen ja vanhemman välisten tapaamisten valvonta. Et muutenhan nämä sosiaalipalvelut on määrärahasidonnaisia, eli ei varsinaisia velvollisuuksia järjestää jotain ihan tiettyä spesifiä palvelua kunnassa, mutta sitten tämä tapaamisten valvonta on nyt ihan lakisääteinen ja pakollinen tehtävä, samoin kuin sitten lapsiperheiden kotipalvelu. Ja uutena sellaisena subjektiivisena oikeutena tai ehdottomana velvollisuutena järjestää oli sitten päihteettömyyttä tukevat palvelut raskaana oleville henkilöille. Sitten siellä laissa ei ole, mutta lain esitöissä ja sitten sosiaali- ja terveysministeriön julkaisemassa tämän sosiaalihuoltolain soveltamisoppaassa on sitten määritelty väkivalta tilanteiksi, jossa henkilö on kokenut väkivaltaa, kokenut väkivallan uhkaa tai altistunut väkivallan vaikutuksille perheessään tai lähipiirissään. Et se poikkeaa pikkasen tuosta turvakotilain määritelmästä. Et tässä on, lähtään ehkä, jos voisi näin niin kuin sanoa, niin uhrin näkökulmasta. Että toki se tuen tarve on näissä tilanteissa sitten tästä näkökulmasta sillä väkivallan uhrilla. Ja hyvin paljon, mitä sitten tutkailin noita lain esitöitä ja sitä soveltamisopasta, niin korostettu tätä altistumista väkivallalle, mikä tietysti on yksi hieno asia lasten näkökulmasta. Että toki viime aikoina siinä on tapahtunut muutenkin edistystä, mutta toki se on hieno asia, että se on nyt ihan tällaisessa virallislähteessä nostettu yhdeksi tekijäksi, mikä vakavasti vaarantaa lapsen terveyttä ja kehitystä. Ja vastavuoroisesti lapsella on oikeus saada suojelua sitten tältä altistumiselta. Ja mitä sitten tarkoittaa sosiaalipalveluiden järjestäjän, eli pääsääntöisesti kunnan tai ylipäätään sosiaalihuollosta vastaavan toimielimen näkökulmasta, että minkälaisia palveluita kunnassa pitäisi olla, jos näitä tarpeita on. Niin on sitten tietenkin kriisiapu. Esimerkiksi sosiaalipäivystys on oltava saatavilla. Henkilöstön koulutusta tunnistamaan ja ottamaan puheeksi lähisuhdeväkivalta. Asuminen, esimerkiksi ympärivuorokautinen asuminen, turvattu asuminen ja sitten lapsen huollon tapaamisen ja asumisen järjestelyissä tukeminen. Ja sitten tietenkin lastensuojelun tuki tarvittaessa. Sitten näissä ohjeissa korostetaan myös sitä, että näissä tämä lähisuhdeväkivalta osaaminen ja sen tarpeiden tunnistaminen ja tuen järjestäminen näissä tilanteissa tarkoittaa sitä, että on mahdollisimman paljon tietoa kunnassa, että mihin lähisuhdeväkivaltaa kokeva tai kokenut tai joka on vaarassa kokea, niin mihin voi ottaa yhteyttä ja mitä palveluita kunnassa on sitten saatavilla. Ja sitten on nostettu esille myös tuo poikkihallinnollinen vuoropuhelu ja nostettu erityisesti sosiaali- ja terveystoimen välinen yhteistyö näissä tilanteiden ja tuen tarpeen tunnistamisessa ja tietysti tuo varhainen puheenotto. Sitten on yhtenä seikkana korostettu, että jos henkilöllä on useita tuen tarpeita samanaikaisesti, esimerkiksi liikkumisesta johtuvia ongelmia, kommunikaatio-ongelmia tai jos on yhtä aikaa vaikka vammaispalvelujen asiakas ja lähisuhdeväkivaltaa kokeva, että kunta järjestäessään näitä palveluita, niin täytyy myös sitten ottaa huomioon kaikki muut erityistarpeet, mitä tähän asiaan liittyy. En käyttää sanaa moniongelmainen, mutta useita tuen tarpeita samanaikaisesti, niin tällaiset ryhmät tulisi ottaa huomioon näissä palveluissa. Ja sitten tietenkin se, että kaiken palvelutarve tulee arvioida ja kiireellisessä tilanteessa se tulee suorittaa mahdollisimman pian ja tarvittaessa ihan kiireellisesti.
Et ihan kaikki ne päätökset, jotka sitten tulee turvaamaan henkilön tilannetta ja takaamaan hänen palvelunsa, niin ne on tarvittaessa pystyttävä järjestämään ja päätökset on tehtävä kiireellisellä aikataululla. Ja tosiaan nostasin vielä tuon yhteydenotto tuen tarpeen arvioimiseksi, tuon 35 pykälä, mikä nyt tuli uutena, että sehän tosiaan lähtee siitä, että jos siellä laissa on lueteltu ne tahot, joilla on velvollisuus ohjata henkilö hakemaan sosiaalihuollon palveluita, jos huomaa, että henkilö tarvitsisi palveluita. Ja tosiaan tähän ohjaukseen ja yhteydenottoon tarvitaan asiakkaan suostumus lähtökohtaisesti. Tai itse asiassa tarvitaan aina, kun puhutaan yhteydenotosta. Että se suositellaan, että se tapahtuu sillä tavalla, että henkilö ensin ohjataan itse ottamaan yhteyttä johonkin tiettyyn tahoon, tai jos henkilö antaa suostumuksen, niin sitten tämä havaitsija voi itse ottaa yhteyttä tämän henkilön suostumuksella ja sitten lähtee tekemään sitä palvelutarpeen arviota. Mutta sitten jos suostumusta ei saada, jos henkilö kieltää yhteydenoton, niin tietyissä tilanteissa on ihan velvollisuus tehdä tällainen ilmoitus tästä tuen tarpeesta. Ja ne tilanteet, milloin sellainen ilmoitus on tehtävä, on, että jos henkilö on ilmeisen kykenemätön vastaamaan omasta terveydestään, huolenpidostaan tai turvallisuudestaan. Ja sitten toisaalta siinä on myös, että jos lapsen etu vaatii, mutta tarvittaessahan voidaan tehdä myös lastensuojeluilmoitus, mutta mä nostasin tuon ykköskohdan erityisesti tässä, että jos mietitään, että aikuinen ihminen täyttää nämä edellytykset, niin voidaan tehdä tällainen ilmoitus. Tai itse asiassa sehän on velvollisuus tehdä. Et miksei, et soveltamisoppaassa ei kauhean paljon oltu eritelty, että mitä ne tilanteet voisi olla, mutta miksei voisi olla sellainen lähisuhdeväkivallan uhrina oleva henkilö, että hän ei pysty itse vastaamaan siitä turvallisuudestaan, niin on selkeästi tuen tarpeessa. Ja yksi muutos, mikä ei tullut tähän sosiaalihuoltolakiin, mutta joka sitten tuli tuonne lastensuojelulakiin, on tietenkin sitten tämä, mikä osaltaan parantaa lasten turvallisuutta, on se, että voidaan tehdä rikosilmoitus tai tulee tehdä rikosilmoitus. Sitten myös väkivaltarikoksista, jos ei puhuta lievistä pahoinpitelyepäilyistä, vaan ihan tavallisesta tai törkeästä pahoinpitelystä, niin on velvollisuus niin sitten tehdä ilmoitus poliisille. Ja tämä velvollisuus koskee niitä samoja tahoja, joita koskee myös sitten lastensuojeluilmoitusvelvollisuus. Eli periaatteessa, jos havaitsee sellaisen tilanteen, jossa epäilee, että lapsi on kasvuympäristössä joutunut väkivallan kohteeksi, ja sehän on ollut jo aikaisemmin sitten tämä seksuaalirikoksen uhri. Että jos nämä kaksi tilannetta on olemassa, niin tulee tehdä sekä lastensuojeluilmoitus että sitten ilmoitus poliisille. Joo. Tulisiko tässä vaiheessa mitään kysyttävää tästä asiasta?